Nyt ollaan Muhoksen yksikössä ja metsäalaa testaamassa. Ennen kuin lähdetään tuohon metsäkoneelle, niin käydään työturvallisuusopas läpi. No niin, voidaanko me aloittaa? Tässä ohjataan metsätraktoria ja tässähän on normaalit nämä joistikkivivut. Täällä ohjataan nosturia. Joo. Täältä liikkuu tuo taito. Saanko mä testata? Niin kuin... Miten? No minä en varmaan pidä työllistys, kun en mä saa tuota puuta edes tosta. Se nyt on vähän nyt tipahti. Vähän vinoon tuonne, mutta... Miten toi, jos mä kävisin tän kouluun, niin työllistyisinkö mä sitten helposti? Kyllä tästä työllistyy ne kaikki, jotka haluaa työllistyä, niin hyvin työllistyvät tästä, että kuskeista on huutava pula. Joo. Meni hyvin. 2 pistettä. Mikä on maksimi? 6. Äsken oltiin simulaattorilla, nyt mennään oikean koneen ohjaamista. Nyt ollaan oikeasti jännä äärellä. Kellekään ei käynyt huonosti, niin sehän oli ihan hyvä. Musta tehdään nyt automekaanikko. Mitä päädyt seuraukset tehdä? Otetaan nyt jarrupalat irti, eli tästä jarrusatula vaan ruuataan pois ja se lähtee sieltä täältä. Takkaa 2 ruuja pois, niin se riittää. Noin. Miten meni niin omasta mielestä? No, omasta mielestä ainakin hyvin. Okei, tiedätkö mitä? No. Nyt ajetaan vielä jarrutesteri, lähdetään katsomaan miten se oikeasti meni. Mennään. Morjesta. Moro. Mitä te tässä teette? Korjataan tunturia, kun täällä voi valmistua pienkanan mekaanikoksi. Nyt mä oon tutustumassa maatalousalan toimintaan. Tällä ei sitten laiskatella, että hommii siitä. Wow, ei pelota paljon. Paljon. Tärkeintä täällä on puhtaus. Tuolta se maito tulee. Ei kaupa. Mikä täällä maataloutalalla on sun mielestä paras? Se, että saa olla eläinten kanssa tekemisissä ja saa tehdä tosi monipuolisesti kaikkia erilaisia töitä. Joo. Osao. Kaikki on mahdollista.